Minun Helsinkini on turvallinen. Hyvä perheelle. Mahdollistaa liikkumisen kaikille. Tasa-arvoinen vammaisille. Hiilivapaa ja huolta pitävä. Tasa-arvoa maahanmuuttajanaisille. Eurooppalainen pääkaupunki. Pyöräilevä Helsinki. Yrittäjyys kumpuaa kaupunginosissa. Ei hanhia Helsinkiin. Kaupunki-infrakuntoon. Terveyttä ja hyvinvointia kaupunkiluonnosta. Perheille valinnanvapautta lastensa hoitojärjestelyihin. Kasvatuksen ja terveydenhuollon resurssit kuntoon. Helsingin koulut vetovoimaisiksi. Tarvitaan lisäkäsiä kouluun. Helsingistä parempi paikka lapsille.